Uintivuoden 2012 SM-kisoihin startattiin Vaasassa helmikuun alussa ja olympiavuoden takia kisat uitiin poikkeuksellisesti pitkällä radalla. Kisoissa kauhottiin 2 Suomen ennätystä. Espoon Seetuksen kvartetti ui miesten 4x200 metrin vapaa-uintiviestissä uuden Suomen ennätyksen 7.39.73. Toisesta Suomen ennätyksestä vastasi Swimming Jyväskylän viestijoukkue miesten 4x100 metrin vapaa-uintiviestissä pysäyttämällä kellot aikaan 3.25.50. Kisojen parhaaksi seuraksi valittiin Espoon Seetus ennen Swimming Jyväskylää ja Helsingin Simmistä. Piinapisteiden mukaan parhaaksi henkilökohtaiseksi suoritukseksi rankattiin Hanna-Maria Seppälän 100 metrin vapaa-uinti. Olympiavuoden pitkän radan EM-uinnit kauhottiin perinteisesti jo toukokuussa ja kisaisäntänä toimi Unkarin Debrecen. Suomalaiset saalistivat kisoista yhteensä 3 finaali- sekä 6 välieräpaikkaa. Suomalaisten parhaasta sijoituksesta EM-altaassa vastasi Jyväskylän Ari-Pekka Liukkonen uimalla komeasti 4. miesten 50 metrin vapaa-uinnissa. Liukkonen pysäytti kellot finaalissa aikaan 22.22, joka oli uusi komea Suomen ennätys. Muista finaalipaikoista vastasivat Hanna-Maria Seppälä naisten 100 metrin vapaa-uinnissa sekä naisten sekauintiviestijoukkue, joista molemmat sijoittuivat 7. EM-kisojen välieriin itsensä uivat myöskin Jenna Laukkanen sekä Emilia Pikkarainen, joille kirjattiin 12. sija. Myös Anni Alitalo, Noora Laukkanen sekä Matti Matson uivat itsensä alkueristä jatkoon. Lyhyen radan SM-kisat kauhottiin Helsingin Mäkelärinteessä 5-8. heinäkuuta. Kisoissa uitiin yhteensä 7 uutta Suomen ennätystä. Henkilökohtaisilla matkoilla Suomen ennätyksistä vastasivat Swimming Jyväskylän Ari-Pekka Liukkonen sekä Swimming Club Vuokatin Jenna Laukkanen. Liukkonen kauhoi alkuerissä 100 metrin vapaa-uinnin uusiksi SE-lukemiksi 47.70 ja finaalissa Jyväskylän jätti pisteli vieläkin kovempaa, pysäyttäen kellot lukemiin 47.56. Myös Jenna Laukkanen oli väkevässä vauhdissa naisten 200 metrin rintauinnissa uimalla uuden Suomen ennätyksen 2.23.38. SE-vauhtia nähtiin myös miesten pitkässä vapaa-uintiviestissä, jossa Seettus ui uusiksi SE-lukemiksi 7.22.46 ja naisten vastaavalla matkalla SE-lukemat menivät myös espoolaisille ajalla 8.08.51. Seetuksen viestijoukkueet kellottivat myös sekä naisten että miesten 4x100 metrin sekauintiviestien Suomen ennätykset. Muista tuloksista pitää ehdottomasti mainita Eetu Karvosen komeat Suomen mestaruudet rintauinneissa loistavilla tuloksilla. Uintivuoden päätapahtuma oli ehdottomasti Lontoon olympiakisat, jonne Suomesta matkasivat Hanna-Maria Seppälä, Emilia Pikkarainen, Noora Laukkanen, Jenna Laukkanen, Matias Koski, Ari-Pekka Liukkonen sekä Matti Matson. Suomalaisuimareiden parhaasta suorituksesta vastasi Matti Matson, joka ui 200 metrin rintauinnin alkuerissä uuden Suomen ennätyksen 2.11.81. Valitettavasti aika jäi vain 15 sadasosaa välieräpaikasta. Hanna-Maria Seppälä oli päämatkansa 100 metrin vapaa-uinnin lopputuloksissa 18. Muut suomalaiset jäivät kauaksi jatkopaikoista, vaikkakin Matias Koski pystyi olympia-altaassa ennätysaikaansa sivulajissaan 200 metrin vapaa-uinnissa. Oman ennätyksensä teki myös Noora Laukkanen 400 metrin sekauinnissa. Uintihistoriaa saatiin kisapaikalla kuitenkin todistaa, kun USA:n Michael Phelps päätti uransa huikeaan 18 kultaiseen olympiamitaliin. Arvokisojen sarja sai jatkoa marraskuussa, kun Ranskan Chartres isännöi lyhyen radan EM-uinteja. Suomalaisittain kisoissa saatiin nauttia iloisista mitalitunnelmista, kun Suomi voitti naisten 4x50 metrin vapaa-uintiviestissä hopeaa uudella Suomen ennätyksellä. Joukkueessa uivat Hanna-Maria Seppälä, Laura Kurki, Emilia Pikkarainen sekä Lotta Nevalainen.
Uutena kokeiluna oli kisoissa mukana myös sekajoukkueen viesti, jossa kussakin joukkueessa ui 2 naista ja 2 miestä. Suomen joukkue aloitti viestin naisuimareilla muiden finalistien laittaessa miesuimarit aloitusosuuksille. Suomen taktiikka toimi erinomaisesti ja kisatuliaisina tästä uudesta viestimuodosta oli EM-pronssia joukkueella Seppälä, Kurki, Andrei Tuomola sekä Ari-Pekka Liukkonen. Kisojen parhaasta henkilökohtaisesta sijoituksesta vastasi Emilia Pikkarainen uimalla 4. 100 metrin sekauinnissa uudella henkilökohtaisella ennätyksellään. Muutoinkin sinivalkoiset uimarit esiintyivät kisoissa todella pirteästi ja kisoissa nähtiin useita omia sekä Suomen ennätyksiä. Jenna Laukkanen oli hurjassa vedossa ja Janne Toivolan suojatti ui kaikilla rintauntimatkoilla 5. uusilla ennätyksillänsä sekä 100 ja 200 metrin matkoilla kirjattiin myös uudet SE-lukemat. Myös Anni Alitalo pääsi naisten sekauntiviestin aloitusosuudella SE-vauhtiin ja rikkoi Anu Koiviston 11 vuotta vanhan 50 metrin selkäuinnin Suomen ennätyksen. Naisten joukkueen sijoitusfinaalissa oli hienosti 4. Myös miesten viestijoukkue oli mukana pitkästä aikaa ja herrat kiittivätkin luottamuksesta sijoittumalla molemmissa viesteissä 4. Henkilökohtaisilla matkoilla saavutettiin yhteensä 8 finaalipaikkaa, joten EM-kisat jättivät suomalaisleiriin todella hienot muistot. Vuosi 2012 päätettiin arvokisojen osalta Turkin Istanbulissa uituihin lyhyen radan MM-kisoihin, joihin Suomesta lähti 6 hengen joukkue. EM-kisojen kaltaiseen hurmioon ei kauden päättävissä MM-kisoissa kuitenkaan päästy, vaikka mukaan mahtui myös onnistumisia. Emilia Pikkarainen oli hyvässä vireessä 100 metrin perhosuinnissa ja Vantaan vesipeto kauhoi 2 otteeseen uudet Suomen ennätyslukemat ja sijoituksena oli MM-kisojen 12. tila. Myös Jenna Laukkanen ui rintauntimatkoilla hyvin lähelle ennätyksiään ja pääsi maistelemaan MM-kisojen välierätunnelmia sijoittuen niin ikään 12. Naisten viestijoukkue oli myös mukana MM-finaalissa ja joukkueelle kellotettiin uusi Suomen ennätys. Uintivuoden päättäneiden MM-kisojen kuningas oli ehdottomasti Yhdysvaltain Ryan Lochte, joka tehtaili sekauntimatkoilla uusia maailmanennätyksiä. Uusi vuosi tuo tullessaan uusia haasteita ja ensi kesänä ovat vuorossa maailmanmestaruusuinnit Barcelonassa sekä syksyllä uitavat lyhyen radan Euroopan mestaruusuinnit. Menestyksekästä uintivuotta 2013 koko Suomen uinnille.